Morjesta. Meikä on Jokku. Ja mä oon Osku. Ja me ollaan Pallopojat! Joo, katsotaanpas. Mitäs Pallopojat tänään tuhoaa? Eli Pikku ostosten esittely niin sanotusti. Joo. Ihan ekana. No ei yhtään enempää eikä vähempää kuin Berliinin munkit. Ai että. Kyllä toimii. Pringlesiin. No aina vähän Pringlesiä pitää olla. Ettei totuus pääse unohtua ne toinen. Suklaata, daimia ja Siellä. minttiä ja pähkinäpussi. Ja tänä pähkinää pitää olla. Miinus 30 pinnaa alennus, joku geisha. Joo. Suklaamoussa teemas. Tässä oli joku virhe varmaan. Plus 30. Plus 30. Joo. Lisää Pringlesiä. Oi. Näkikö Onks näissä noin tonni per tötterö kaloreita? Niin jo. Berliinin munkissa onko... Olis se joku 400 kappale? Tai semmoista Filippiinos keksejä. Niissäkin taisi olla yli 500 kaloria. Joo. Meillä on vähän yläkanttia laskettu. Joo. Ei mieluummin yläkantti kuin alakantti. Toinen tämmönen samanlainen pähkinäpussi. Sitten on tyhjä kassi ja 2 Snickerstä ja 2 Marssia. Joo. Näissä laskennallisesti oli se noin... Puhuttiinko me joku 6000 Joo, kaloria? jotain semmoista. Ja sitten tilattiin just Monsterit, niistä on joku 1700. Sitten käydään vielä Mäkkärissä. Jep. Saadaan se 10 tonni täyteen. Helppo juttu. Näillä puheilla eiköhän lähdetä suorittaa. Jep. Noin. Kello on nyt, miten näkyy kameralle, 12.52. Me aloitetaan nyt vasta tää haaste. Aamupalan kimppuun. Ai Joo. että. Kyllä maistuu. Tää on oikein ajoasento. Aamupalaksi mitään muutakaan kuin kotipizza monsteri. Niin jo. Mikä monsteri? Kyllä heillä joku kentukky. Kanamonsteri. Ja mehän ei oteta mistään limuista mitään kaloreita, niin tää on kaloritonta, eikä me lasketa juomista mitään. Joo. Neidit laskee. Halutaan vetää kunnian loppu. Totta kai valkkaridippi sit kyytseliksi vielä. Niin sanottu cardic. Tää kiskotaan huiviin tästä ja sen jälkeen katsotaan miten homma etenee. Eli 10 000 kaloreita tänään olisi tarkoituksena ja vielä ei ole mitään syötä. Onko hyvä? Ei ole vielä pahaksi muuttunut. Vieläkin maistuu. Mm-hmm. Mä en oikeesti tiedä, että onks tää 10 tonnin haaste, onks tää paha vai biisi. Mä oon aika kova herkuttelemaan. Mä oon aika hyvä syömään tommosia herkkuja, mutta en oo oikeastaan ikinä edes kattonut mitään niinku haastevideot, mitä muut on tehnyt. Ei mitään hajuta, onks tää niinku suoritettavissa vai? Mä oon jotain kattonut, mutta suurin osa ei mun mielestä onnistu. Eikö? Ei. Niinku ite oma korva 10 000 kuulostaa aika helpolta. Se on 5 kertaa NS, onko se niin ravintosuosituksen verran 2000, mutta 2000 ei kukaan syö niin vähän normaalisti. Ei, kyllä se 3 tonnia menee varmaan päivässä ainakin meikäläinen. En oo ikinä laskenut, mutta näin mä olettaisin. Miten mulla on? Onko sulla noin huono kunto? Ois tullut reenattua. Ei yhtään nyt jotain. Pitääkö syödä kun tippu lattialle? Tämä Pitää. Suuhua. Me ei huijata edes kalorilla. Ei. Ehkä jopa huono valinta aloittaa pizzalla. Tää on aika tuhkis hetki. Mutta tästä on hyvä lähteä keventelemään. Niin tästä Ottaa semmoista pientä naukkuu seuraavaksi. pientä herkkuu kyytseliksi. Ensimmäisenä mielessä ei oo niinku semmonen, että haetaanpa seuraava setti. Vaikka ennemminkin pääsipä pötkölle. Mulla on niinku... Ei tunnu enää niinku tälleen loppuun niin pahalta. Ei mulla. Vähän aika vatsa tottunut. Joo, niin. Kyllä se pitää totuttaa siihen tilaan sen jälkeen. Sitähän voi vetää loputtomasti. Kyllä jos yhden aikaa vetää aamupalan, niin menee pakki
toi vatsa menee ihan niinku shokkiin, että mitä täällä tapahtuu. Joo, se koulutettiin nyt kertaheitolla siihen, että tänään tulee jo paljon. Joo niin, se on sit aamupalan jälkeen hyvä vetää Aamukahvit. aamukahvit. Täällä on kahvia ja... Kahvia otettiin pieni leivos tohon. Kummallekin nyt 2 Berliinin munkkia. Eiks taas semmonen perus aamukahvi meidän katsojillekin? Ai. Kyllä tuoksuu hyvältä. Mä oon tosi onnellinen, kun ei haittaa yhtään tehdä tätä haastaa. Tää on yhtä voitonjuhlaa. Oli kyllä aika helppoa. Mitä mä sanoisin pizzasta? On mennyt semmonen 15 minuuttia. Kuitasti ei nyt näe. Meillä on nyt... 2500 varmaan. Niin vähän ehkä yli. Ehkä 2,5 tonnia vedetty. 4/4 päivästä. Meillä on vielä tuntia mennyt tätä haastetta. Ihan helppo. Nyt pitäis mennä aika kevyesti. Terve taas. Kello on 10:03 ja välipalan vuoro. Homma jatkuu. Homma etenee. Ja tällä välipalalla me naukautetaan vähän sipsejä. Pakko saada tuohon. Sourcreamsuu. Mitä sä haluat vetää? Kyllä mä vaikka 1 Pringles-purkki riittää tälle välipalalle. Joo, mutta mikä näistä? Mitä sä haluat vetää näitä? Mä otan varmaan sour cream. Nyt ei maistu mikään liian mausteinen. Niin... Mä otan paprikan. Okei, sä jätä se hot spice pois. Joo. Lähdetään vaikka näillä sitten liikkeelle. Pitäisikö meidän vetää vähän suklaata kyytseliksi? Oliko siellä nyt patukoita? Joo. Otetaan... Ei, keksiä. Ei mulla keksifiilis. Ei keksity. Ei patukkafiilis, pakko näitä vetää. Tupla marssi. Mä otan Snickersia. Joo. Huhhuh. Kyllä Puoli purkkiä mennyt musta. Mullakin vasta puoli. Jotenkin tosi huono suorituskunta nyt. Mutta luovutetaan me ei. Se on varma. Sen verran pitää... Mähän sanon enemmän, että tää on päästä kiinni kuin mistään muusta. Mä teen kikkakalvoja. Mä avaan Snickersin tähän väliin. Mäkin maistin varmaan tätä marssia. Se rehellisiä ollaan, niin ei tekis meille yhtään laittaa tätä suuhun. Miltä maistuu? Ihan hyvä tämmönen tasapainotus tähän Pringlesien väliin. Pahoinko uskois? Suosittelen kyllä kaikille kotona testaamaan tätä 10 tonnin haastetta. Tai joka päivä. Mahdollisesti jopa. Ei tää oo tervettä. Tää ei oo oikeesti kiva. Kyllä mä veikkaan, että se 30 000 kilon haaste, niin se voi olla vähän myöhemmin sitten. Ei tehdä ihan heti tähän perään. Oli kiva, kun tää aloitettiin, mutta ei enää hymyilytä. Mä sanoin, että se monsteripizza oli kyllä huono. Se oli tosi huono valinta. Siinä on kyllä paljon ihan sikana rasvaa ja paljon kaloreita. Niin, mutta se on niin kiskottu näitä. Ei se olisi ollut yhtään ehkä helpommin. Niin, en mä tiedä. tiedä. Tääkin oli ihan kamalaa tuskaa. Mut kun se on, tiedätkö, se on niin fyysinen se monsteri. Se on tyhjä. Vedähän nyt naamariin. Sä älä ajattele mitään. Pistä suuhun pureja niellä. Miten mä voin olla ajattelematta? Tää on ihan sairaan. Vitsi. Mä oon ihan tiltissä. No vedä vielä noin Pringleset. On tuolla vielä lisää. Onko? Oh. Tosi vähän. Oho. Syö.
Tää on ihan sairas. Hei, haluatko mitään arvostusta? Ansaitko sitä arvostusta? Tuntuu pahalta. Tuntuu. Voin sanoa. Mutta ei sille voi minkään. Tyhjä. Kyllä se vaan heilit ihan näppärästi niin sanotusti tää välipala uppas. Vähän tiukkaa teki, mutta taisteltiin loppuun ja ei tässä enää muuta kuin Kyllä on pakko käydä. vähän yli puolet jäljellä. Mm. Joo, pikku pötköttelyt tähän väliin, niin jaksaa taas painaa. No niin. Se on terve. Kello 6. Seuraava ateria-aika. Viimeksi syötiin vähän Pringlesia ja patukkaa ja... Armoton nälkä nyt ehtinyt. Joo. Siitä onko siitä jo 2 tuntia peräti? Taitaa olla. 2 tunnin taukolla on pidetty. Jos nyt vaikka lähtössä me otettiin... Ei yhtään sen vähempääkään enempää kuin... Käytiin 2 megahampurilaista hakea. 2 megaa. Ensimmäinen ton. Ei tässä nyt alkaa olla semmoista olotilaa, että ei saa oikein sanaakaan suusta. Huhhuh. Se on siinä. Tähän asti jälkeen niin kotipizza ja Hesburgeri voi olla hetken poikotissa. Ei varmaan maistu. Mitä? Kaikki muutkin herkut. En mä tiedä. Kyllä se oli siinä. Hetkeksi. Mä pidän pikku tauon. Joo. Pidetään taktinen palaveri ja katsotaan miten homma etenee. Mulla nyt on vähän yli 6000 kaloria takana, niin Jokkulla 5000. about 5. Vähän yli. Katsotaan jos se saa vähän myöhemmin sen syötyä. Ei muuta kuin kuulemiin. Dodi, uutta yritystä. Se on puoli tuntia viime kerrasta, kun Jokku jätti hampurilaisen kesken, mutta nyt se haluaa jatkaa sitä ja mä tulin tsemppaamaan. Mä vähän lämmitin sitä tossa mikrossa. Tarvii ihan kylmää hampparia syödä. Joo, ei halua jäädä niin pahasti jälkeen tässä. Kyllä se 1000 kaloria. Niin. Oh. Aika tekemätön paikka ottaa kiinni jälkikäteen. No, se ei viime hetkellä silloin yön pikkutunnilla maistu enää. No niin. Meillä loppuu jo 5 tunnin päästä haaste. Alle 5 tuntia. Mutta alahan kiskoa. Ääntä kohta. Huhhuh. Ei voi tökkiä vielä. Voikohan tästä saada mitään sairaskohtaista? Se on paljon. Ei. En oikeesti. Epäilen hyvin vahvasti. Eihän me olla syöty vielä paljon mitään. Sulla on vähän yli puolet haasteesta vasta takana. Pakko se taho. Oh. En mä syö. En syö. Ihan hirveetä. En syö. Korvaat sä tuon sit sillä tortulla, mikä tuolla kaapissa? Mä voin korvata sen. Meillä jäi yksi ylimääräinen tortu tonne kaappiin. Me laskettiin vähän väärin. Niin sä syöt semmosen ylimääräisen tortun illasta vaikka, niin se saa täyteen jo matkalla. Moro. Nyt on taas hampparisuorituksen jälkeen hyvä taas vetää tämmöstä pikkumakeeta. Joo. Filippiinos keksipaketti. Muutama filppari, niin sanotusti. Nää on ihan hauska. Joku uusi salted karamelli. Joo, se oli semmonen. Miten sä oot mukaan aina mua nopeampi syömään? En tiedä. Meneeköhän puolet lattialle? Niin.
Seuraajat voi katsoa tarkasti hidastettuna uudestaan 10 kertaa tätä videoa, että saadaan myös näyttökertoja. Niin. Et onko tiputellut lattialle? Huhhuh. Kerta kaikkea. Moro moro. Keksipaketin kyytiäiseksi nyt vedetään chilipähkinän pussi. Eihän se täyttänyt mitään se keksipaketti. Tarvitaan vähän muuta tohon masuun, että saadaan niin sanotusti homma toimimaan. Me katsotaan tässä vaaleja ja syödään pois täällä. 2 minuuttia, niin tulee ennakkoääni. Nyt jännitetään. Meillä loppuu kamerasta akku kesken ja hittiin tuhota molemmat tämmöiset chilipussit. Tyhjät ovat. Ei, Niin chilipähkinäpussia. Nyt meillä on sit suklaalevy. Jälkkärinen, tietenkin. Jälkkärinen. Ei totuus pääsisi unohtua. Pakko myöntää, että tuntuu erittäin pahalta. Ei enää kyllä kiinnostaisi yhtään syyä. Mulla menee tuolla hiki. Sulla tuli hampparis, mulla tulee nyt. Mulla se hampparin jälkeen ei oo helpottunut niinku yhtään. No chilipussi meni, mutta ei nyt mikään semmonen fiilis. Moro. Kuitenkin ehkä nyt tän Daimin kaiket vähän sama. Mega dieselikone. Kun loppu häämöttää, niin meikä menee aina loppusuolella. Alkaa nössöillä. Se hampparikohta, niin voitte katsoa uudestaan se uusintuna, mitä siinä kävi. Ei oo tarvinnut katsoa uudestaan. Ja YouTubesta saat ylhäältä oikeat, niin 0.25 nopeuden, jos on tarve. Osku on sitten editoinut sen kohtauksen. Tuhottu. Mikä olisi se hinta, että milloin voitais sopia, että tuo kamera-akku loppuisi taas? Vink vink. Ja mä heittäisin nää roskiin. Huhhuh. Päästäänkö yhteisymmärrykseen? En mä tiedä, että on ihan hirveä olla, ei pysty puhua. Tuntuu joka paikka niinku vähän hikoa. Oliks tää tervettä touhu? Pakko mennä. Oho. Mihin sä lähdet? Oho! Mennäänkö tulla ylös? Ei tää normaali oo. Niin, kokeilkaa vaan perässä. Ruoka haluaa kasvattaa ja kuuntelee näitä ääniä. Saa nähdä miten tästä suoriudutaan. No veikkaa, taitaa jäädä vähän alle. Ei muuta, pakko keskoa nää lopulta. Mä annan yhteen, tää ihan pelleille. Ei tästä kyllä tuu enää. Ei, kyllä me jätetään tähän. Emme tähän jätetä. Kyllä me vedetään se suklaapatukka 9 tonnia ainakin. Ai niin, no se, no kyllähän nyt suklaapatukka aina menee. Tilanteessa kuin tilanteessa. Suklaapatukka aina suklaalevyn päälle menee. Mä heitän nyt 3 näynnät huiviin, niin ei jää ihmeteltävää katsojakaan. Hyvä. No niin, viimeisen koitoksen vuoro. Ja sen tuntee. mä ajattelin, että mä enää vedän tän Mars-patukan, en enää lähde tota pringesiin.
8700 kaloria suunnin piirtein. Tällä hetkellä syöty. Tarkat luvuthan lukee sitten toki tosi ylhäällä. Jep. About, niin mitä me laskettiin, jos Pringlesburgin syö ja toisenkin näistä, niin luultavasti on vetänyt, mutta voi vetää molemmat varmuuden vuoksi, minkä mä yritän nyt tehdä vielä. Kello on tosiaan 10:30. Ja meillä on puoli tuntia aikaa. about puoli tuntia, vähän alle vartti, about varmaan vartti 20 minuuttia, niin sitten on mennyt se 10 tuntia, niin siihen mennessä ei saa syötyä enää. Jep. Sitten on varmasti 10 tonnia tai aina alle 10 tuntia. On se kova setti, mutta en mä nyt pysty. Tuhottu. Vielä suussa vähän, mutta... Suosittelen kyllä kaikkia testaa noilla samalla jutulla, millä me ollaan vedetty. Sama setti, mitä me on ostaa ja koittaa 10 tuntia. Tää yrittää, ei löydy kyllä varmaan monta, joka pystyy tehdä, koska ei tässä ole mitään järkeä. Tää on ihan hirveetä. Joko me ollaan heikkoja, tai sitten tää on valkeasti paha. Ei tässä muuta, mutta tää on toinen kerta Pringlesia jo tänään. Tää on ihan hirveetä paskaa. Ja se oli vielä meikäläisen valinta. Mä sanoin Oskulle, että Pringlesi on helppo vetää. Että se menee ihan niinku sivutuotteena. Olen eri mieltä, mutta sieltä otettiin 2. Otettiin 2. Ja meikä luo. Ja kumpi oli se vielä, kun vietti syömättä? No. Mut pitää jättää parantamisen varaa. Jop, oho. Älä näytä mulle. Ihan hirveetä. Siis täällä on ehkä 20 Pringlesia. 5/5, mutta tää ei vaan niinku enää kykene ihmet meidän kun menee. Okei. Hyvä. Nyt olisi muuten katsojilla arvonta menossa. Ylimääräinen Pringles-purkki. Kaikkien kommentojen kesken voidaan jakaa ylimääräinen Pringles. Hot Niin. and spicy. Kyllä, ehdottomasti. Maistuusko? Ei. Ei maistu. Mietin, että joku kattoo, kun mä syön tässä just Snickersia. Mä en haluis katsoa, kun sä syöt. En mäkään syö kattoo, kun ite syö. Huhhuh. Oli mikä pala? 10 tonnia täynnä. No niin, itse urakka taas hoidettu alta pois. Ihan hirveä haaste. Tuskin tullaan enää koskaan tekemään mitään tämmöstä. Laittakaa meille kommentteihin ja tommosia, että mitä haluatte, mitä me tehdään. Tilaatte, jos tilaatte. Tykkäätte. Siis tykkäätte. Niin, Ja. jos tykkäätte. Niin. Ei mitään. Toivottavasti, no oli varmasti hyvinkin tylsä video, mutta Näitä tulee lisää. näitä tulee lisää. Ei hätää. Joo. Hei Ei vaan. mitään. Palataan. Moro.